huonokuntoisesta uuden veroiseksi tai jopa alkuperäistä paremmaksi. Remonttipalvelu Stark tarjoaa asiantuntevaa ja osaavaa palvelua ammattitaidolla Päijät-Hämeen alueella. Hoidamme laadukkaasti talojen ulkoverhoukset sekä sisämaalaukset. Teemme myös kaikki keittiöremontit kalusteasennuksineen sekä vaativimmatkin kylpyhuone- ja saunaremontit sovittujen aikataulujen mukaan. Myös parkettien ja laminaattien paikoilleen asennus onnistuu sujuvasti, kuten myös kaikenlaiset laatoitukset ja listoitukset. Kun tarvitset remonttia tai saneerausta, ota yhteyttä asiantuntevaan ja luotettavaan remonttipalvelu Starkkiin.